Hei, olen Lauri Impiö, SSI CFR Suomen myyntijohtaja ja tänään puhutaan Logimat varastoautomaateista. Tiesitkö, että hyllystä tapahtuvassa manuaalisessa keräilyssä yli puolet keräilijän työajasta voi kulua tuotteelta toiselle siirtymiseen? Samanaikaisesti varastotilan optimointi on yksi tärkeimmistä asioista jokaisen logistiikkapäällikön työpöydällä. Katsotaan, millä 4 tavalla varastoautomaatti voi auttaa näihin haasteisiin. Logimat varastoautomaatin korkeus voi olla mitä tahansa 2,5 metristä 24 metriin ja korkeus voidaan valita 100 mm välein. Näin pystymme aina hyödyntämään täyden huonekorkeuden. Tämän lisäksi alustat mitataan aina, kun ne menevät sisään Logimat varastoautomaattiin. Tämä mahdollistaa täydellisen dynaamisen varastoinnin. Sen sijaan, että keräilijä kävelisi tuotteiden luokse, tuotteet tuodaan alustalla keräilijän luokse. Tämä mahdollistaa sen, että keräilijä voi keskittyä vain ja ainoastaan keräilyyn. Kerättävä tuote osoitetaan myös laserpointerilla keräilijälle, joka vähentää huomattavasti keräilyvirheiden määrää. Yksilöllisten käyttäjätunnusten avulla voit päättää, kuka pääsee käsiksi varastoosi. Jokaisesta täydennyksestä ja poiminnasta jää jälki järjestelmään, joten tiedät aina, mitä varastossa tapahtuu. Tämä auttaa myös pitämään varaston järjestyksessä ja saldot oikein. Tehokkuussyiden lisäksi manuaalisessa keräilyssä on myös ergonomisia haasteita. SSI Logimat varastoautomaatin avulla alustat tuodaan keräilijälle aina oikeaan korkeuteen ja korkeutta voidaan säätää käyttäjän mukaan. Tämä parantaa huomattavasti keräilytyön ergonomiaa manuaaliseen keräilyyn verrattuna.